Joo, tuossa tulikin, että aika monet erityisherkät saattaa kokea se jonkunlaiseksi heikkoudeksi, mutta monestihan koetut heikkoudet, niin ne onkin itse asiassa vahvuuksia. Niin missä tämmöinen niin kuin erityisherkkä on hyvä, tai mitä hyötyä erityisherkkyydestä voi olla? Joo, siis no, herkillä on paljon semmoista huomiokykyä esimerkiksi, mitä vähemmän herkillä ei ole. Et jos ajattelee ihan niin kuin ihmissuhteita tai ihmisten kohtaamisia, niin moni herkkä niin huomaa sieltä paljon semmoisia vivahteita ja just rivien välin tunnelmia ja viestejä, joita sitten vähemmän herkkä ei huomaa. Eli voi olla hyvä neuvottelemaan, diplomaattinen, hienotunteinen, osaa suhtautua oikealla tavalla erilaisiin ihmisiin. Ja moni onkin vaikkapa asiakaspalvelu tai sosiaali- ja terveysalan työpaikoissa tai auttamistyössä ylipäätänsä opettajina. Eli siinä on niinku monella tavalla hyötyä siitä, että huomaa niitä pieniä asioita. Moni herkka on myös tosi tunnollinen, tarkka ja vastuuntuntoinen. Sehän on työpaikoilla sehän on tosi hyvä piirre, paitsi jos se menee liiallisuuteen, niin sit siitä tulee taakka niin itselle kuin ympäristölle. Eli siinä taas ne rajat, että sopiva määrä. Ja no sitten just nämä luovat asiat, että jos ajattelee vaikka työn näkökulmasta, niin asioiden ideointi ja kehittäminen ja uudet visiot ja uudet näkökulmat, niin voi olla semmoisia vahvuuksia.